Eli moi! Mä kuvaan nyt tämän my furry friend tag. Ja eiköhän aloiteta. Ja tässä on Lumi. Se on tämmönen pikku nalle. Ja Ani, sori kun tässä taustalla kuuluu tällainen pieni humina, kun toi mikki on vähän rikki. Ja millään tossa ei se yrittää röyttää multa jotain orella. Saattaa yhden vesillä purra. Häh? Onko se hyvä? Sitten, eka kysymys. Rotu. Lumi on vestie, eli valkoinen länsileuna terrieri. Sitten toinen kysymys. Säkäkorkeus. Mä en tiedä Lumin säkäkorkeutta. Kolmonen. Ikä. Lumi on vuoden. 4. Milloin saitte sen? Me saatiin tää joskus viime tammikuussa kai. Joskus kesällä silloin, 2014 kesällä. Ja sitten, onko se käynyt näyttelyissä tai mätsäreissä ja kuinka se on menestynyt niissä? Lumi on käynyt yhdessä mätsärissä ja ei kovin hyvin mennyt. Että Lumi pääsi pannasta irti ja sitten, mutta ei se kadonnut kuitenkaan. Mistä ostitte sen? Ostettiin tää Espanjasta sellaisesta. Mä tiedän, se ei oo mikään eläinkauppa, mutta se on semmonen, missä on niinku erilaisia eläimiä. Niin kasvatteltavaa. Niin, kasvatteltavaa. Sitten, lempiasia, mitä tykkäätte tehdä eniten yhdessä? Me tykätään pelata jalkapalloa ja sitten me tykätään syödä jätskiä tikkaria yhdessä. Ja älkää välittäkö, että mä annan mun kohdalla ihan sama, vaikka mä saan bakteereita. Sitten, minkä rotuinen se on? Ja tää kysyttiin jo, Lumi on vestie. Sitten, kauan Lumi on ollut teillä? Lumi on ollut meillä jonkun vuoden. Sitten, paljonko maksoi? 1500 maksoi. Sitten, onko sillä lempilinja? On aika monia, mutta yleisin on pörri. Lumi, älä mene nyt. Sitten, mitä se syö montako kertaa päivässä? Lumi syö koiran nappuloita, tai niitä tavallisia koiran nappuloita, mustista ja mirvistä, en tiedä hintaa. Ja sitten se syö, se syö 4 tai 3 kertaa. Mun mielestä 3 kertaa. Lumi syö 3 kertaa sellaisen niin kun meillä on sellainen kauva, niin 1 semmonen ja sitten puolikas. Semmoisen. Ja sitten se saa illalla 9 aikaan niin ton sellaisen mikä se on? Hammastikun tai hammasluun tai sellaisen. Niin. Ja sitten se menee nukkumaan. Ja siinä oli nämä kysymykset. Näitä tuli ihan semisti. Ja kiitti paljon. Lumi kiittää. Ja tässä vielä on Lumi kokonaisuudessaan. Se ei oikein näytä, mutta nyt moikka!